Kun salaatti saa kasvaa omaan tahtiinsa ja saa paljon aurinkoa, puhdasta vettä ja lempeää huolenpitoa, siitä tulee todella rapeaa ja hyvän makuista. Tämä on Skånessa sijaitseva salaattipelto. Maaliskuussa istutetaan ensimmäinen taimi ja toukokuussa on aika aloittaa sadon korjuu. Salaatti otetaan maasta aina käsin ilman koneita ja jo täällä pellolla tehdään ensimmäinen lajittelu. Pian salaatti on matkalla Doleen tehtaalle Helsingborgiin. Mukaan valitaan parhaat yksilöt ja vain hienoin salaatti hyväksytään. Erilaiset salaattilajit käsitellään käyttökuntoon, suikaloidaan ja sekoitetaan, ennen kuin ne menevät vesikylpyyn. Salaatti huuhdellaan täysin puhtaaksi kylmällä raikkaalla vedellä 3 kertaa. Kylmän veden ansiosta salaatin lehti säilyttää jäntevyytensä. Viimeisen huuhtelun jälkeen salaatti kuivataan hellävaraisesti ja se jatkaa matkansa pakattavaksi. Pussissa olevassa ilmassa on oltava oikea määrä happea, jotta rapeat lehdet säilyvät hyvinä ja tuoreina. Jokaisella sekoituksella on oma pussinsa, joka on valmistettu hengittävästä materiaalista. Helsingborgin tehtaalla tarkastetaan ja sieltä toimitetaan asiakkaille joka päivä tuhansia pusseja valmiiksi leikattua, huuhdeltua salaattia, osaksi maistuvaa, terveellistä ja monipuolista arkiateriaa. Doleen valmiiksi leikattu salaatti on aina huuhdeltua ja valmista käytettäväksi ja tarjoiltavaksi. Hellävarainen sadonkorjuu, puhdas vesi ja ainutlaatuinen prosessi yhdessä maailman nykyaikaisimmista salaattitehtaista takaavat sen, että valmis salaatti on yhtä rapeaa kuin se oli pellolla kasvaessaan.